No niin, nyt te kuulette mun äänen. Se on tärkeintä. Ja ideana on se, että 18 minuuttia pitää selvitä huutamatta. Ja aika kuluu ainoastaan kun liikkuu. Ja nyt mä näköjään tää mikki otti multa vähän liikaa. You screamed. En kyllä huutanut, mutta kokeillaan uudestaan. Mutta tyhjää hiljaa. Nyt puhuu tästä näin. Niin kuin näkyy, niin tässä on tällainen. Okei. Ehkä mä en hirveästi selosta tätä. En muuten ihan oikeesti huutanut. Joo, eli...
ei toi kuiskaaminenkaan oikein toimi nyt. No kattokaas nyt, se on heti. Katsotaan hetkinen noita mikrofonin säätöjä. Tää on valitettavasti nyt sillä, että täytyy pilata nämä omat säädöt, mitkä on ehkä saatu silleen niin kuin tuskalla ja tuskallisesti. Tuskallisesti valmiiksi. Mutta niin äänen voimakkuus mulla on niin muun muassa satasessa, että jos mä pistän vaan, alennan vaan tätä 80, niin sitten se ei ehkä tee tollasia noin. Koska pitäisi ainakin kuiskaaminen pitäisi olla ihan ok.
Thank you.
No nyt me selvittiin tää läpi sitten. You didn't scream for now. You survived 42 scares in total. Ihan hyvä. Early access phase will accidentally listen up player's feedback to enhance the game and plan adding the following. Tähän toimisi todennäköisesti aika kivasti, jos olisi tekoäly, mikä niin kun, esimerkiksi mittaisi henkilön normaalin kuiskausäänen, että millä tasolla puhutaan, niin sitten siitä katsoisi, että niin, mikä on sitten epäonnistunut. Myöskin kaiuttimesta se saattoi ottaa äsken, että sen takia niin mä joudun sitä laskeen alemmas, mutta kuitenkin tämä on loppujen lopuksi niin kuitenkin vaan testing. No, nostetaan nyt kalibraatiota vähän vielä lisää. Vedetään oikein hardcore. Noni, nyt on hardcore. Tän pitäisi periaatteessa normaali kuiskausääni hyväksyä, mutta ei se aina hyväksynyt. Pitää olla puhumatta käytännössä.